vako. Niin, sillis. Esiin. Se on ensimmäisen. Hyvät naiset ja naiset, miehenne on saanut vittua. Onpa mukava nähdä. Kuva otettiin pari viikkoa sitten. Jaha. Onko heille ystäviä tai ystäviä? Eivätkä he ole voineet lähteä minnekään, koska heillä ei ole rahaa. Hanki elämä. Ja nyt. Sanoitteko sanas? En vipussa. Hän sieppasi 3 ranskalaista heispuhkelista. Sos. Sopivos. Ha! Siinä se kakka on! Nyt tuli ilustyn ennään. Saanko minä rahani takaisin? Siis Sopos. Mitä sinä jäit miettimään, Holmes? Johan ollut.